Tervepä, terve, se on Markus tässä, moi ja... Jarski. Joo. Sä oot vähän niinku mun vieraana, vaikka mä oon sun vieraana. Vähän niinku... Koska me ollaan niinku... Tai mä oon sun luona tekemässä tätä juttua ja... Podcast-juttua. Niin. Okei. Okay. Niin. Elikkä tota... Mitä sä oot niinku tehnyt elämälläs nyt? Ei oikeastaan mitään. Cool. Et mitä? Sä olet Ouluun menossa tässä lähiaikoina. Ensi viikon keskiviikkona, joo. Kesäloma alkoi. Ouluun lähettää vähän retropelailemaan 5 päivää. Ai. Hyvien se, tyyppien kanssa. Se on isokin tapahtuma. Oh, 25 tyyppiä. On. Kuka ne? Onko siellä jotain niinku tunnettuja ihmisiä? Minä. Okei, eli Jarvalius vai mikä sä oot tuolla YouTubessa. Mä voin linkata tuohon alas sen. Jarnon kanavan. Ja me ollaan nyt tehty aikaisemmin yhteistyötä semmoisella kanavalla kuin Ensi Purasu, mutta se ei oikein lähtenyt koskaan nousuun. Jätettiin se homma sitten vähän on sille. Myös meidän kaikkien tuttu Nes-retku tulee sinne. Aa. Sehän on kaikille siis ihan tunnettu suomalainen huipputyyppi. Niin varmaan, tuhansia tilaajia. On. On. Pistetään senkin kanavan vaikka siihen alas, jos ketään kiitosta. Jos vaan muistan edes pistää niitä. Niin. Laittakaa kommentteja, jos mä olen ottanut. Laitat ylipäänsä tämän koko videon nettiin. Niin, tai äänitiedosto, missä on joku hieno grafiikka tässä. Niin, no ei tämän, mitään videojuttuja ruveta. Juu, ei ole kameroita tekemistä. Totta, mulla on vähän niin kuin elämä. Toisin kuin eräillä. Mulla ei oikeastaan ole. Tää on vähän niin kuin tässä. Kyllä. Tiedätkö, mitä mä tein tänään? Olit Helsingissä. No joo, mutta sen jälkeen. Kävit? Tulin Nokialle. Niin. Melkein joo. Mä myin polkupyörän. Myit polkupyörässä? joo, tai siis mulla oli 2 polkupyörää, nyt mulla on 1. No mä ajattelin, että mitä vittua. Elikkä se on se 3 pyörän myin. Invapolkupyörä. Joo. Mä sain sitä 150. Vittu, sulla edes teki sen mun. Mä löysin sen tuolta. Okei. Rehellistä toimintaa. Nokia City Facebookissa ensi viikolla. Onko kukaan nähnyt tällaista? Mä olen 3 pyörää. Onko kukaan nähnyt mun invapyörä? Okei, siisti. Joo. Senioripyörä lähti sinne. 150 tuli rahaa. Ja nyt mä ajattelin ostaa tatuointivehkeet sillä. Noni. Cashilla. Siitä lähtee mun tatuojan ura. Okei, sulla on ainakin niinku tämmönen 5-year plani valmiina. Niin. Vähän niinku joo, että varmaan pitää harjoitellakin. Ei vaan, nostaa hinnat heti pilviin ja... Joo, turha arvata mitä harjoittelen, koska niin, kuitenkin se on niinku ihan sama mihinkä, mitä piirtää ja mihin piirtää. Totta, artistia ei kato niinku sitä kanvasta. Kuitenkin silloin, toi on sen verran... Tuommoinen tatuointihulluus on tällä hetkellä niin korkealla, että ihmiset ottaa vaan, kun halvalla saa jostain, niin se on ihan sama, kuka piirtää ja mitä piirtää. Se on ihan totta, jos... Raha ratkaisee. Joo, ja jos on no, kuulijat nyt nähnyt mun autoa, niin periaatteessa mä voin saada takaa sitten myydä tämmöisiä. Miten on vesivälitatuointeja tehdä? Ei vaan. Tässä on nyt aika hyvät... Oikeita tatuointeja. Hyvät staffit kyllä tosiaan. Missä? Pelissä? Ei, kun tuossa on sun jutussa. Aa, sä oot niinku jaa, valmiiksi niin. Miettinyt ihan loppuun saakka niitä. Tää on silleen... tää on yhtä hyvin mietitty kuin tää podcast. Meillähän ei ole tässä mitään ideaa. Olin just sanomassa, että tässä ei sitten meinaa oikeasti mitään suunnitelmaa, että mistä puhutaan ja miksi puhutaan. Markus on halunnut vaan ihan järjestävän pitkään tehdä podcastia ja... Nyt me löytettiin mikki päälle, että tässä mentiin. Jarno tässä pelaa samalla ja mä kattelen ja mä höpistään niin kuin normaalisti. Mm. Aika normaalisti. Mä oon tässä semmoinen kolmas osapuoli, eli te kaikki kuuntelijat siellä. Mä pelaan Bloodstained, Ritual of the Nightia, jos joku sattuu... Jos ketään kiinnostaa. ...olevan joku videopelaaja tai edes joku, jota kiinnostaa ylipäänsä mikään. Mä vähän veikkaan, että Jarnon asiat ei kiinnosta, mutta mä tarvin vaan tähän semmosen kaverin, joka on läsnä. Niin. Tässä niin. Oppo, kaikenlaista. Voi voi. Joo. Mä kävin Helsingissä. Hei, siitä tulikin mieleen. Että kävit Helsingissä? Joo, mä kävin tennispalatsissa.
Nice. Kattomassa leffaan. Noho, kävitkö jossain megasalissa? Ei, ihan pienessä. No, okay. Kympisalissa. Kalliit liput, mutta on se joutunut itse maksaa. Mitä helvettiä? Joo. Voisit nostaa sitten vielä vähän kalliimmat liput. Niin totta, sitten mä. Mikä se on muuten, tiedätkö se mikä on iSense? Se juttu. Tiedän, se on. Mikä se on? Se on se sama juttu, mikä oli toi. Mikä oli ennen tää Escape. Sitten muutettiin okay. Vaan iSense-nimi jostain syystä. Mitä se tekee? Ilmeisesti jotain saakeli aisti-juttuja, kun se on sense. Niin. Meidän sitä äkkiä jotain luulta. Joo. Tosiaan mä kävin katsomaan Aladdinin. Aha. No niin. Mun pitäisi mennä katsomaan. Men in Black pitäisi mennä katsomaan. Onko siitä tullut uusi? Todellakin. Okei. Dude. Get your facts straight. Ja mä oon seurannut. Get your life straight. Ja törmään alkaa seuraa jotain elokuva-uutisia taas. Ei tarvi. Mun on noin uutisten lukeminen vähän tässä tauolla muutenkin. Mulla on ollut kaikki vähän tauolla. Elämä tauolla. Voitais pitää saada elämä Jarnolle keräys, kun on se elämä lapselle keräys. Niin. Siitä, siitä saadaan hyvä. Sais auton, asunnon. Mitä niin. Tässä nyt vielä tarvisi, niin kyllä sitten nyt lifea vähän saisi. Totta. Sitten vielä kun nämä kaikki videopelit tota menis myymään, niin... Mä oon myymässä niitä koko ajan. Ootko? Mitä tää tapahtuu? Mihin sä rahaa tarvit? En mä tiedä, mutta joku, jos jotain kiinnostaa, niin ostakaa. Joo, pistä sen lista tohon. Kommentti asiaan noista peleistä, mitä on myytävänä hinnat siihen. Tässähän tätä rupee pikkuhiljaa olemaan, kun tää podcasti alkaa olemaan niin kondiksessakin. Kyllä. Aina tähän jotain löytyy sanottava. Tulee kohta semmoinen puolen tunnin tauko, vaan ei keksi enää mitään. Hei, tallennuspiste ja kaikki. Cool beans. Mitäköhän mä sitten mietin? Onko sä, et sä mitään kamerajuttuja ostella, vaikka mitään semmosia? Onko sä mitään uutta jännittävää? Ei. En mä mitään. Ei mun elämässä tapahdu mitään jännittävää. Cool. Mitenkäs toi, mihin mikrofoni me puhutaan, se kuitenkin kiinnostaa varmaan jotain ihmisiä jossain päin maailmaa. Tää oli tää Yeti Blue. Okei, okay. Se hyväkin? No kyllä se kuulemma on. Okay. Sen takia mä sen ostin, en mä itse mitään siitä tiennyt, mutta mä vaan ostin sen, kun sitä joku kehui joku muut. Niin vittu, mä noista mitään tiedä. Kyllä, niinhän mä yleensä kaikki ostetaan. Tuttua puuhaa. What niin. Is this shit? Miksi sitä pitää... No okei, tässä on tämmönen kenttä, missä on niinku spiraali ja sitten se vähän niinku loppuu kesken. Tässä siis varmaan joskus tapahtuu jotain. Niin, sitä äkkiseltä voisi luulla. Tässä pitää varmaan käyttää jotain juttua. Olisiko tää joku vinkki, tää Waterleaperin frokki, jos sillä saa jonkun tämmösen vesipaskan. Kaikki on mahtavaa. Summon Waterleaperi. Okei. Okay. Sillä sitten. No näin mä. Se näköjään liippasi johonkin. Vaikea sanoa. Ehkä se pitää siitä. Sinne lähti. Osuuko se noin? Ei. No niin, ihan turha kaveri. Okei. Okay. Siinä se podcast aika lailla. Tää oli vähän niinku. Tää oli tässä, ei vaan. Mitäs sä oot sähkömiehenä töissä? Mä katsoin tuolla netissä, että teillä oli semmoinen keskustelu, että keskusurheilukentällä on uusi sauna, mutta ei ole uutta saunaa sitten. En mä tiedä, vaikka olisikin. Mutta ei niin kauheasti selvinnyt, että oliko. Niin, eihän sitä tiedä. Niin. Ei, jos on uusi sauna, niin ei ainakaan sähköjä vedetty. Ei ainakaan niin sähkösauna. Se niin jäi vähän epäselväksi vielä. Se on puukiuas tehty johonkin urheilutiloihin. Se oli suhteellisen mielenkiintoinen keskustelu. Facebook on hieno paikka. Se onkin aina tapella kaikesta. Turhanpäiväisistä, mistä kukaan ei edes loppujen lopuksi varmaan itsekään tajunnut loppujen lopuksi, että mitähän tässä nyt taas tapahtuu. Jotenkin se taisi olla perjantai-ilta, kun mä katselin, että ei tainnut olla porukka ihan selvänä siellä kuitenkin. Joo, se oli perjantai. Oikein. Mitäs
Sulla kun ei elämässä oikein tapahdu mitään. Ei, en mä, kun mä oon aina kotona. Niin. Ikävää. No ei, välttämättä. Niin sä pelaat, totta. Niin. Video games. Sitten TV-sarjoja, leffoi. Okei, mitään muuten leffoja sä oot nyt viime aikoina käynyt katsomassa tuolla elokuvaa. Mitä siellä on pyörinyt? Mä en tiedä. Mä oon käynyt siellä katsomassa kaikki mitä siellä pyörii. Kaikki. Lähestulko siis Marvelit, X-Menit, sitten noin, saatanan DC-t, Marvelit, X-Menit, kaikki tommoset niin sanotut AAA-leffat. Aivan. Ja vähän sitten semmosia vähemmän AAA-t. Mä en muista mitä kaikkea, no ainakin nyt oli Dark Phoenix X-Meni. Kyllä. Hyvä X-Men-leffa. Se edellinen oli surkea, se saakelin. Joku, en muista se edellisen nimen, mutta siitä mä en tykännyt. Tää oli hyvä tää Dark Phoenix. Ja... Okei. Mä en olekaan niitä kattanut, kun mä oon ottanut se kaikkea muuta hommaa. Projektia projektin päälle. Kaikkea. Netflixistä pitäisi katsoa Shaft, koska Shaft. Toi on ihan vitun loistava äijä toi. Sanokaa nyt. Robert De Niro. Just näin. Denzel Washington. En mä tiedä. Kuka se oli siinä? Samuel L. Jackson. Niin. Samuel L. Jackson on ihan käsittämättömän kova jätkä. Ja... Onko se Netflixissä? Joo, siis se oli Netflixin tuottama se Shaftin jatko-osa. Ja... Sitten siellä on nyt se Shaft 1:nkin, niin kannattaa katsoa molemmat putkojen Netflixistä, jos Samuel Jacksonin kiinnostaa, koska siinä on kovan luokan motherfucker. Täytyy varmaan katsoa, jos olisi Netflixi. Sekin hävisi tuossa hetki sitten jonnekin. Joo. Se on pakko nähdä. Pakko nähdä? Niin, joo. Siis. Tämä on pakko nähdä, mihin se hävisi. Niin, no sekin. Voi vaan. Sitten, mitä jos sarjoja sä oot seurannut Netflixistä, sulla on... Mulla itsellä oli Friendit tossa keskellä. Joo, sarjoja. Mä seuraan kans kaikki DC-t ja kaikki AC-t. Ja... AC, DC. Vai niin? Tuuna. Nyt pitäis mennä kattoon tosiaan se Men in Black. Se tulee, sen pyörii siellä koko ajan. Sitten siellä tulee nyt... Ensi viikonloppuna sinne tulee se... Toi... Spider-Man Far From Home, se pitää nähdä. Olisiko Spider-Man se sitten on? Jaa, kuule. Kuudes. Siis. Varmaan. Sehän on. Olis se Men in Black sitten nelonen? Eikö sitä ole kolme aikaisemmin? No kuulua. Niin, kato kun se on vähän niinku... Onko siinäkin ollut joku sarja, mistä mä en tiedä? Se on tuota noin. Ai! Mutta kun se helvetin näyttelijä vaihtuu niin usein, niin siellä on tällä hetkellä menossa sen... Kuka tää nyt sitten on tämän hetkinen Spider-Man-näyttelijä, kun nyt nimen muistan, niin sen kaverin toinen leffa on nyt tulossa. Ja, mutta siihen Spider-Man-näyttelijä vaihtuu niinku James Bondit nykyään. Niin. Mä en ole nähnyt varmaan kakkos Spider-Manin jälkeen. No niin, sehän on mukava. Onko niitäkin sieltä on 8? On niitä sen. Okei. Mielenkiintoista. Leffa uutiset. Kattelin tuolla Helsingistä, siellä olisi varmaan mukava mennä polkupyörällä. Missä? Helsingissä. Miksi? En mä tiedä, se vaan vaikuttaa vähän isommalta kylältä kuin tää Nokia. Jaa. Mihin asti sä oot ajanut polkupyörällä? Ihan himaa. Tuohon Sivoon ainakin. Kyllä mä oon käynyt tästä Tampereelle ja takas lenkkiä siis. Ai, 40 kiloa saa tälle kuulijoille, jotka on Pohjois-Suomesta. Se on niin etäisyyksiä. Toi. Se on ollut, mitäs lenkkiä se nyt tehtiin tuossa Niko ja Kimmon kanssa joskus 20 vuotta sitten. Ei ole ihan niin kauan, ei sitten ole kyllä montaa vuotta, se oli
semmoista, mentiin niinku ratinan ja takaisin sitten. Okei, se oli hyvä linkki. Taistetaan 25 kilsaa tulee siihen kohtaan, veikkaisin sinne. 30 korvilla varmaan. Ai ai, 60 kilsaa yhteensä. Really? Niin kuin siis 30 niin kuin oli se koko reitti suunnilleen, se on vähän 30 päälle. Näin se sitten on pitkä. Meillähän on täällä statistiikkaa suoraan. No niin, näytetään kuulijoille. Katsotaan täällä. Kuva teille, vaikka ei niin kuin näe mitä. Tos, niin, joo. Mistä me katsotaan se? Mikä vitun sovellus se on? Sports Trackeri. Missä mulla ei sanoisi, kun en ole käyttänyt sitä kuin 10 vuotta. Niin joo. Täältä, kato, tsekataas oikein. Mä laittelen Polar Flow ja Polar Beat. Hyvät applikaatiot. Tässä ei ole siis mitään mainosta. Noin jotain vanhoja juoksujuttuja. Juoksua. Mä oon juossut aika paljon joskus. Nykyään et sitä. Mä oon kävellyt. Hei, älä nyt, siinä on 6 vuotta, kun mä oon pyöräillyt. Mitä lähemmäs tulee? 36 kilometriä. Okei. Motherfucker. Mitä lähemmäs tulee, niin sitä hitaammaksi menee. Että se oli pyöräily, juoksu, kävely. Sitten tulee joku, en mä tiedä, konttaus on seuraava. Wheelchair racing. Toi Polar Flow ja Polar Beat ja Mans Hyvä. Tässä ei ole siis mitään mainossyttöä tässä mun videossa. Tai se niin. Semmoista niin kuin... Niin. Mut hyviä on kuitenkin. Tuotesijoittelua, mutta... Ihan vinkkinä, että jos joku haluaa lähteä sponsoroimaan, niin mä oon ihan avoin. Avoin tämmöisen. Kaikki käy. Joo. Siis ja, kaikki. Ja ihan kaikki. Mä voin myydä vaikka jäätä Eskimoilla. Mitä tapahtuu? Oi! Mä en tiedä. No nyt. Sinker. What? Nice. Just se, mitä mä oon odotellut tässä saatana meinaa 1200 vuotta. Okay. Nyt mä saan veden alta kaikki arkut vihdoin avattua, kun... Okei, okay. Kuulostaa hyvällä. Erittäin mielenkiintoiselta. Joo. Kuka tämän kartan on suunniteltu? Tämä on vähän... Tässä pelissä on tämmöinen vähän sokkelainen kartta, ettei niin kuin... Kato nyt, kuinka paljon täällä on vittu heinäit, kato. Aa, siis noi on kaikki nämä arkkujen kuvat, mitä on. Niin. Morjestua, vedessä on arkkuja paljon. Oi, että kuule, nyt lähdetään... Se tuolla on alussa vasemmalla. Joo. Oli. Shut up. Okei. Tää on podcast, jota se pitäisi puhua. Okei, no sanon nyt jotain. Jotain. Let's go and explore some underwater regions. Siinä tuli mun näyte englannin kielen taidosta. Ah, totta. Mun piti käydä tuo kasvitieteellisessä puutarhassa. Miks et käynyt? En mä tiedä oikein, sitä karjoutui se ajatus, kun mentiin elokuviin. Just. No. Pitäisikö... Ensi kerralla sitten. Joo, hei, tosi hyvä idea, Jarno. Kiitos. Mitenkäs osaa ideoita, mitä mä voisin tehdä tuo Helsingissä, niin kun tämmöstä videointi... Kuvaa kaikkea, mitä näet. Okay. Monta siis... ihmistä voi kiinnostaa, jotka ei Helsingissä ikinä ollut. Totta. On myös mahdollista, että ei kiinnosta ketään. Totta. Jättäkää kommentti, jos haluatte nähdä Helsingissä jotain, kun mä menen sinne. Tai jos ette halua, että mä käyn... Että mä käyn Helsingissä, niin jättäkää siitä kommentti. Mä teitä kuuntelen sitä asiaa yhtään sen enemmän. Mutta on se silti kiva tietää. Niin. Ihan tällainen niin kuin statistiikan kannalta. Joo, totta. Kerätään niissä kommenteissa semmoinen analyysi ja mehän käydään sitä läpi seuraavassa videossa. Seuraavassa podcastissa sitten. Niin. Mutta sittenkin voi itse asiassa laittaa kommenttia, että kiinnostaako seuraava podcasti. Se on muuten tosi hyvä idea. Tätä on vähän turhaa tehdä sitä 60 kappaletta, jos siellä joku yksi kuuntelija silleen, ja sekin on itse kuunnellut, että kuuluuko se ääni sanoa ollenkaan. Voi myös kertoa, jos oikeasti ihmisiä kiinnostaa vittu hevon paskaa, siis niinku... niin, että niin kuin mistä me puhutaan, koska tää on ihan turhaa. En
mä en tiedä, on tässä jotain hyviä juttuja tullut välillä. Että ehkä joku tässä saattaa kiinnostaa sitten jotain ihmisiä. Joku teillä. Tämä on kyllä niin, niin saatana hyvä. Se on vähän just näin. Joku voi kiinnostaa jotain. Sitten voi olla, että ketään ei kiinnosta yhtään mikään. Ota tästä nyt saatana selvä. Niin. Tähän tässä nyt koitetaan itse asiassa ottaa selvä. Joo, pitää sitten olla haaveita tälleen elämässä. Niin. Eihän sitä voi tietää, kiinnostaako ketään, jos ei yritä. Niin, eikä sitä tiedä, miten tämä homma niin kuin toimii, jos... Niin, jos ei jos koskaan ei... Niin kuin puhu. Niin. Pakko aina testata sitten, että tuleeko sitä juttua jostain. Mm. Ilmeisesti sitä tulee ja turistaa se on se saatana tapahtumarikas elämä, niin tässä tapahtuu koko ajan niin perkeleesti kaikkea. Niin, ja vaikka mulla onkin, niin silti ei tapahdu oikeastaan mitään. Niin, no totta. Jos joku kuuntelija haluaa ilmaisen tatuoin, niin... Rupee tapahtuu. Ohjeet löytyy sieltä. Mulla ei ole siis mitään laitteita vielä, mutta sitten sieltä lopusta, lopussa voidaan kertoa tämmönen vinkki siihen. Tai sitten ei. Se. Jos tota... Indeed. Jos se unohtuu. Jos se unohtuu, niin se voi unohtua, ei se. Totta. Vedenalaisia hevosia, mitä helvettiä nyt? Joo, mäkin tuota katteen niitä peliä, että ei mene ihan niin kuin mä ajattelin. Mut. Onks toi jotenkin sun mielestäkin outoa vai? Ai merihevonen. Niin. Vai sitä, kun se oli oikea hevonen, joka on meressä. Niin. Ne. Se oli joo. Onko tota kiinnostusta lähteä joskus retkeilemään? Oh. Hyvä. Ihan niinku rehellisesti. Se kuulostaa hyvältä. Tuli vaan tässä yhtäkkiä. Kyllähän me talvellakin käytiin siellä mettässä retkellä vähän. Käytiinkö? Eikö niin käytiinkö? Sillä saatana lumilaudalla, joka oli ihan perseestä. Tai en mä tiedä, oltiinko me perseestä vai se lauta. Se on. Mä luulen, että... Miehet, eikö miten se menee? Työt on perheestä, on Tanina miehekki. Mä luulen, että sitten olisi voinut saada ihan hyvääkin kuvaa, jos osaisi tehdä yhtään mitään. Niin, totta joo. Siis ylipäätään videoida vai tehdä niitä temppuja niillä laudoilla. Ja molemmat vai... varmaan. Tässä hakusessa. Että... se on ihan totta. Ehkä. Mikä helvetti sä oot? Skylla näköjään. Joo. Tuo mettä saisiko hauska niinku vaellella vaan ja ottaa teltta mukaan ja... Teltta? What? Näkö sen siellä maassa nuku? Se saatteliks oikein nukkuu mennä sinne mettään? No eikö se retke yleensä sitä ole, että se nukutaan mettässä? Ei, retkellä käydään. Me antaa vartti mettässä ja sitten kotiin kaljalle. Okei, okay. Tämä on joku päiväretki. Mä en harrastanut semmosia. Joo, joo. Mä enemmän semmosia niin pitemmän tähtäimen juttuja. Ei tässä ruveta tähtäilemään yhtään. Näköjään tämä peli tähtäilee mua. Joo, mä tässä kattelin, että se on kauhean hyvin mennyt sulla. Niin kuin ylipäätään elämä. Ai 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 ai! Tuo. What the fuck? Yksi osuma ja se on siinä, joku peli loppuu. Morjes, mitä saatana saiba. Joo. Sulla on nykyään auto. Mullakin on. Yes. Ollaan molemmat vähän niin kuin samiksia tämän asian suhteen. Joo. Meillä on silleen ero, että mä en käytä lippistä sisällä, mutta Jarno on omassa kodissaan lippis päässä. Mä en oikein ymmärrä. Mä oon joka paikassa aina. Okei. Okay. Johtuu siitä, että Jarno harvenee hiukset siitä ohimolta. Sieltä se vähän näyttää semmoisella, että... Kai, hei, mitäs oli, olisiko niin. Synttärilahjaksi vain tupee hyvä? Jaa. Voi vittu. Kyllä. Se oli hyvä. Se oli meni kyllä taa. Mutta mä oon sen kanssa. Sitä se on. Nyt tuli lisää huuto. En mä tiedä, kauanko me ollaan puhuttu tässä, mutta se on mennyt kohta semmoinen puoli tuntia. Että tuski. Mä oon aika lähellä kohta. Oikeesti. Parikymmentä minsaa.
ehkä. No hullua. Riippuu vähän, koska alettiin puhua. Äkkiä sen menee aika tämmöisessä. Niin no, silleen mä ajattelen, että nämä podcastit on ehkä vähän parempia, kun sitten menee aika eteenpäin. Silleen järkevästi, kun joutuu puhumaan koko ajan, ettei se ole semmoista vaan, että tekee videoa. Niin sinä tuu heilu ja miettii, että mitä sä teet. Tässä ei tarvitse niinku heilua, että se voi olla vaan rentona ja antaa ajatusten viedä. Joo, joo. Ajatusta. Niin. Niin. Iskä. Niin. Mä tulin jo. Mä näin. Se oli poika. Joo. Niin mä kuitenkin leikkailin tästä vähän noita pois semmoisia ylimääräisiä settejä, mitä tuonne väliin tulee, jos siellä on jotain semmoista. Mä en ole kuitenkin kuuntelemaan tämän vielä toiseen kertaan. Hyvin saatu. Tää on helpompaa ehkä videolla tää editointi sitten, kun tiedätkö, sä näet, että tämä loppuu. Jo. Ehkä se on, ehkä se ei oo. Niin, vaikea sanoa tässä vaiheessa, kun en koskaan aikaisemmin tämmöistä tehnyt. Joo. Kertokaa tosiaan, hyvät katselijat, kuulijat siellä, mitä haluatte kuulla seuraavalla kerralla? Huonokki katselijat saa kertoa. Joo, me ei jaotella sillä tavalla kauheasti. Ei olla mitenkään rasisteja, että hyvät ja huonot katselijat, molemmat käy. Niin, molemmat teistä. Ei ole nyt liikoja niin tässä vaiheessa, että se olisi 10 000 katsoja tai kuuntelijaa, koska en saa video. Joo, mä oon kyllä kovin innoissani, odotan tätä julkaisua internettiin. Tää tulee varmaan vielä samana päivänä, koska kello on nyt 4. Niin on, sehän kerkeet tässä kuulee monta kertaa editoimaan kaikkea. Niin ja, niin, totta. Se on hyvä, että luottoa löytyy munkin taitoja. Kyllä on. Siis luotto on ihan sairas. Mä itse asiassa hain, nää on tuon nää Hydraulic Press Channelille, tai toi, mikä se on? Hydraulic Press Channel nimenomaan. Beyond the Press. Niin, sinne mä hain töihin, mutta ei tullut mitään niin kuin yleensäkään noista työpaikoista. Mm. Kiitos vaan sinne suuntaan, jos kuuntelette siellä. Vielä työttömänä, jee. Ei ole katkera, mutta kuitenkin. Jos jotain kiinnostaa palkata hyvä insinööri, niin täällä olisi yksi semmoinen, mutta... Niin. Jos ei kiinnosta, niin ei kai sen mitään mahda sitten. Sellaista pientä olisi. Kyllä. Tää on varmaan tässä. Tällä kertaa minä olin Markus. No mä olin Jarski. Taina mä olen vieläkin. Niin mä joo. Olin kanssa sanomassa, että ollaan vasta edeskin ne samat ihmiset, mutta... Ei kai siinä. Ensi kertaa aina. Se on moi. Moi moi. Moikka moi.